voi yllättää, voi jopa hermostuttaa jotakuta, mutta mun mielestä se kannattaa nähdä nimenomaan sellaisena rikkautena, että tässä on nyt niin kuin vähän versioitu sitä klassikkoa. No se elää se kaari. Mm. Et siinä on Kerkon vähän sellaista kokeellisempaa sovitusta alkuun, mutta loppuun mun mielestä sitten niin kuin ehkä enemmän sitä perinteistä hymnimäistä veisausta. Gis. Koko nuotti. Me saadaan paksumpi soitu sen jälkeen. No mä ajattelin, että jos Kerkko sovittaa uudestaan jonkun virren tai joululaulun, niin sitten varmasti se sovitus on kiinnostava. Siinä on semmoista gospel-henkeä heti mahdollista ja sitten toi sovitus kulkeekin muissakin maastoissa, että hyvä siitä tuli. Tulee. Kiitos. Joo, kyllä siinä on ollut kaikki, mitä tarvitaan.